Tervetuloa taas Sail Finland-kanavalle, tällä kertaa suomeksi. Suomessa on viime vuosina tapahtunut aika mielenkiintoista kehitystä tällä purjehduspuolella, eli meillä on selkeästi tällainen niin kuin nouseva nuori purjehtijasukupolvi, joka on siirtynyt ei vaan jollista isompiin jolliin, vaan siirtynyt myös köliveneisiin ja kisannut ja osallistunut sillä puolella. Ja ehkä tämän trendin ehkä mielenkiintoisimpia henkilöitä on Viivimoisio. Ja tänään mulla on ilo ja kunnia olla täällä niin kuin Viivin verstaalla ja vähän tutustua siihen, että mitä hänellä tällä hetkellä on niin kuin menossa. Eli kiitos Viivi, kun sai tulla. Kiitos paljon, tervetuloa. Ja hei, tässä on tällainen niin kuin mielenkiintoinen vene rakenteilla, niin kertoisitte, mihin tämä liittyy? Joo, tosiaan tuossa jokunen vuosi sitten sain idean, että mä haluaisin tehdä jonkun oman projektin ja luoda jotain omaa ja ihan täysin uutta. Ja silloin tutustuin tällaiseen kisaan kuin Globe 580 Transat, jossa purjehditaan yksin Atlantin yli ilman ulkopuolista apua. Ja se, mikä tässä on kaikkein kivoin, niin tämä vene on yksi tyyppiluokka, jolloin jokaisella on tosiaan samanlaiset veneet, jolloin oikeastaan se kilpailutulos riippuu ainoastaan siitä purjehtijasta, joka sopii oikeastaan mun ideologiaan tässä lajissa. Ja tosiaan kilpailu starttaa nytten tämän vuoden marraskuussa Lanzarotelta ja päättyy Antiguaan. Se on semmoinen 3000 mailia, about reilu 20 päivää. Joo, no tosiaan mä oon aloittanut purjehduksen, kun mä olin 8-vuotias. Ja oikeastaan silloin, kun mä oon aloittanut purjehduksen mun veljen kanssa, niin mä en ollut varsinaisesti kiinnostunut tästä lajista ollenkaan. Mutta oikean väriset purjehdusvaatteet sitten sai mutkin innostumaan tästä lajista. Ja sitten alkuinnostumisen jälkeen niin mä oon purjehtinut Optaria ja Zoomia ja sitten E-jollaa. Ja E-jolla oikeastaan purjehdin sitten vähän totisemmin ja käytiin vähän ulkomaan leirejä. Ja silloin alkoi myös tulee ensimmäistä kertaa tulosta sit niistä harjoitteluista. E-jollan jälkeen sitten tuli mahdollisuus alkaa purjehtia Klassikko 6 Ruissalon telakan Merenneito 2. Ja siinä sitten on varmaan viimeiset 4-5 vuotta kipparoinut sitä junnumiehistöllä ja sinnekin on löytynyt iso uusi juniorijengi sinnekin luokkaan. Ja samoihin aikoihin mä löysin tieni Ocean Globe Race-projektiin, suomalaiseen sellaiseen, ja 2023 startattiin sitten maailman ympäripurjehduskilpailu. Ja oikeastaan samoihin aikoihin sitten tuli idea, että mä haluaisin tehdä jotain omaa. Ja silloin mä sain idean tästä projektista, mutta mä en vielä tiennyt miten ja milloin. Että se oikeastaan muovautui sitten siinä Ocean Globe Racein aikana. Joo, eli tosiaan vene alkaa pikkuhiljaa näyttää siltä, että se alkaa olla purjehdusvalmis. Ja tavoite on saada tämä venemessuille nyt helmikuussa ja se on siellä mastopystyssä ja purjeet ylhäällä. Ja sen jälkeen tehdään vielä pieniä hommia tähän ennen kuin se menee keväällä sit veteen ja alkaa mun harjoittelukausi Suomessa. Ja Suomessa aika paljon sit testaillaan ja haetaan vähän itsevarmuutta tähän yksinpurjehdukseen, jonka jälkeen vene siirretään Portugaliin Lagoksen huudeille, jossa sitten jatketaan harjoittelua. Ja sitten siinä lokakuun lopussa alkaa harjoituskilpailu Portugalista Lanzarotelle ja se on semmoinen 600 mailia ja sitten marraskuun puolessavälissä alkaa sitten itse kilpailu Lanzarotelta Antigualle. Niin se on nyt lähitulevaisuuden suunnitelma. No tietysti joo, kaikki harrastaminen ja urheilu maksaa ja mulla on semmoiset tukipilarit tässä. Koostuu aika pitkälti mun pääsponsorista Klimekonista, joka mahdollistaa tämän mun osallistumisen. Sen lisäksi mulla on pienempiä sponsoreita, jonkin verran venealan sponsoreita, jotka on jeesannut paljon tässä rakentamisessa, muun muassa Reimariin ja Marloviin, jolta mä saan kaikki elektroniikan ja köydet tähän veneeseen. Ja sitten on tietysti pienempiä sponsoreita mukana matkassa.
Ja sitten yksi ehkä isoimmista sit pääsponsorin rinnalla on Suomen valtameripurjehduksen tukiyhdistys, jossa yksityiset henkilöt pystyy osallistumaan tähän mun projektiin, että sieltä voi ostaa viivimoisia sailingää, tukipaitoja tai kangaskasseja ja sitä kautta tukea suoraan tätä mun projektia tai sitten olla tukijäsenenä siellä yhdistyksessä. Ja toivottavasti se yhdistys jatkaa mun projektin jälkeen johonkin seuraavaan nuorten valtameripurjehdusprojektiin. Joo, eli tosiaan alunperäinen plääni oli rakentaa tämä vene täällä Suomessa alusta loppuun, mutta jossain vaiheessa mä tajusin aikataulun ja myöskin sen, että mä tykkään enemmän viettää aikaa merellä kuin venetelakalla, vaikka tämäkin on ihan hauskaa. Joten tultiin siihen tulokseen, että halutaan tilata tämä runko Hollannista valmiina. Ja saatiin siis runko täysin valmiina, mutta ei oikeastaan mitään muuta. Eli kaikki helotukset, sähköt, pilssipumppujärjestelmät, peräsimet, kölit rakennetaan sit itse täällä Suomessa. Ja tämä oikeastaan tämä ideologia tässä kilpailuissa näissä veneissä on se, että tätä yritetään pitää silleen, että mahdollisimman moni pystyy osallistumaan tällaisiin valtameripurjehduskisoihin. Eli tässä veneessä ei saa käyttää mitään high-tech-materiaaleja, jonka seurauksena budjetit kasvaa ja silloin vaan pienempi osa pystyy osallistumaan näihin kilpailuihin. Eli tämä halutaan pitää semmoisena laajana kilpailuna, jossa olisi mahdollisimman pieni kynnys osallistua. Eli mitä enemmän teet itse, sitä halvemmalla tässä pääsee. Joo, kyllä tämä on merivanerista rakennettu, jossa on sitten lasikuitumattoa ja epoksia. Eli kyllä puuvene, vaneri jollaksi, osa tykkää myös tätä sanoa, mutta kyllä puuvene. Seuraavaksi mennään katsomaan vähän, että miltä täällä veneessä tällä hetkellä näyttää. Joo, eli tosiaan vaikka tämä on One Design-vene, eli kaikilla pitää olla samanlaiset veneet, niin aika paljon saa itse vaikuttaa siihen, että mitä tänne kannelle tulee ja millaiset systeemit haluaa. Ja mä pikkasen modasin niitä kisajärjestäjän omia suunnitelmia, että mä lisäsin tänne vähän erilaista rapulukkoa ja sitten kaikille falleille on sitten ihan kunnon köysilukot ja sommittelin ne vähän eri tavalla. Ja ensi kesänä sitten katsotaan, että toimiiko tämä suunnitelma vai pitääkö irrotella jotain lukkoja ja vaihdella paikkoja. Ja sitten tosiaan Reimarinilta tulee kaikki laitteistot. Tuonne sisään tulee plotteri, jonka saa sitten käännetty telinellä myös ulos, että kun mä ajan tuolla, niin mä pystyn suoraan katsoa karttaplotterista. Varsinkin Suomessa kaikkein kivien ja saarten keskellä, niin se voi olla tosi hyvä. Ja sitten mulla on myös pieni näyttö, josta mä näen vähän vauhtia pystyn sitten vertailla. Että jos haluaa laittaa plotterin sitten tuolla kauempana merellä sitten jossain vaiheessa kiinni, niin ainakin näkee koko ajan sitten, että paljon vauhtia on veneessä. Joo, mulla on kaksi miehistön jäsentä siis mukana, eli 2 autopilottijärjestelmää. Eli toi pinnapilotti on yksi, joka tulee suoraan vaan pinnaan kiinni, ja sitten mulla on tuuliperäisin, joka ei vie ollenkaan sähköä, joka on todella hyvä näin pienessä veneessä. Ja se tuuliperäisin on South Atlantic-merkkinen ja se on suunniteltu tähän veneeseen. Ja ainakin muidenkin pareiden mukaan se on toiminut tosi hyvin, että ei ole tarvinnut kauheasti pinnapilottia käyttää, joka on tosi hyvä pienten akkujen kanssa. No joo, tosiaan täällä on pikkasen vielä keskeneräistä, kuten näkyy. Täällä on sähköhommat hyvässä vauhdissa ja oikeastaan varmasti tästä lähiviikkojen päivien aikana valmista. Mitäs muuta? Tää on maalattu kokonaan valkoiseksi tää sisusta, ettei jätetty puun väriseksi. Ja sisusta ei kauheasti saa tehdä muutoksia sääntöjen mukaan, eli molemmilla puolilla pitää olla 2 punkkaa ja niihin leak loadit, että mä pysyn tuolla punkassa. Eli saa vähän valita sit kelistä riippuen, että kummalla puolella nukkuu. Ja sitten on tällä puolella on mun navigointi ja oikeastaan kaikki sähkökytkimet. Ja tänne saa sitten kaikki kartat ja pikkuhärpäkkeet. Ja täällä on sitten mun pentri, keittiö. Ja se on aika sellainen,
voisin ehkä kutsua tätä semmoiseksi telttamaiseksi kokkaustavasta. Eli tähän tulee jetboili, kaasukeitin, jolla keitetään sitten vettä ja sitä sitten pussiruokia oikeastaan koko reissun ajan. Ehkä jotain tuoreita muutamaksi ekaksi päiväksi, mutta pentri on aika tällainen pienehkö. Ja koska mä en halua mun veneen pohjaa mitään reikiä, läpivientejä, niin täällä on mun pilssipumpun ulostulo. Venttiili menee tästä veneen sisästä, niin silloin vältyttiin porailemasta tuonne pohjan suuntaan oikeastaan mitään reikiä. Joo, eli tässä on aika pitkä lista kaiken näköisistä turvallisuusvälineistä. Vaikka tämä on yksinpurjehduskilpailu, niin mulla pitää olla tuolla takakaiteessa aika paljon heittoliinoja ja muutakin tällaista pelastusrengasta. Että jos siellä on kanssakilpailija, jota pitää jeesailla, niin kaikilla on sellaiset varusteet, että pystyy auttaa sit muita vesillä liikkujia. Mutta tosiaan tonne alle tulee tänne sisään mun pelastuslautta, joka pitää saada 15 sekunnissa ulos täältä. Ja sitten tähän veneen sisätiloihin tulee epirpoijut ja noi hätäsoihdut tähän niin kuin käden ulottuville. Ja oikeastaan ennen kuin saa luvan lähteä kilpailuun, niin täytyy näyttää kaikki turvallisuusvälineet ja turvallisuuskoulutukset. Ja sitten kun kaikki on suoritettu, niin saa green cardin ja sitten on valmis lähteä kisaan. Eli aika tarkat turvallisuussysteemit on tässä kisassa. No joo, toki mun, tästä on tullut semmoinen vähän koko perheen projekti, että mun äiti auttaa aika paljon noiden kaikkien paitojen myymisessä ja varainkeruuhommassa. Ja sit mun isoveli opiskelee veneenrakentajaksi ja on Klingnerin telakalla töissä, joten se jeesailee aika paljon sieltä puolelta. Ja sitten on mun isä, joka on rakennusalan yritys, niin jeesailee sit mua oikeastaan todella paljon täällä verstaalla, joten hän on varmaan se hahmo, joka mun videoiden taustalla pyörii. Kyllä mä oon. Joo, kyllä mä oon. Todellakin. Molemmista lapsista. Joo, ja tosiaan mun vene on venemessuilla nytten helmikuussa näytillä ja siellä tulee olemaan masto pystyssä ja purjeet ylhäällä. Ja sinne pääsee myös sisään kurkkaamaan, että miltä tää tulee näyttämään. Joten tulkaa koukkaamaan sen kautta ja katsomaan venettä. Ja jos haluaa olla mukana tässä projektissa ja olla tukemassa, niin tue valtameripurjehdusta.fi, niin sieltä pystyy osallistumaan tukiyhdistyksen toimintaan ja sitä kautta olla mukana tässä. Kiitos.